Sinä Koska. Mitä? Mitä puusen? No voi saakeli. Tätä elämää. Tulkaa auttamaan! Te olette siis tietoinen näistä siirroista? Kyllä. Se voisi vielä perua. Vai kannattaisiko vähän hajottaa panoksia? Näihin sitten puumerkit. Toinen paperi on meidän provisio, jonka voittaja sitten maksaa. Onko kaikki selvä? Saisinko kynää? Kiitos. Tää on sun ykkösfani! Noin! Sivuun siitä! Voitto lähellä, mutta lipsui käsistä. Millainen maku jäi? Jaska! Voi varri! Kysyäkään, en edes tiedä miksi kiihottaa. Kun lemmenliekki leimahtaa, niin sitä ei voi sammuttaa. Ei voi sammuttaa. Uno on varmaan ollut edellisessä elämässä Tartsan. Niin. Mutta ikävä kyllä tähän elämään ei ole jäänyt Tartsanista muuta kuin huuto. Muista Ari hakea lapsille lisää niitä sukkia. Sittari sitä hyvää leipää. Sittari illaksi sushi. Sittari lisää. Sittari. Tulkaa auttamaan. Tulkaa auttamaan. Tulkaa kaikki nyt Auttamaan!